Riku, millainen fiilis oli, kun sä sait kuulla, että nyt olisi tällainen rooli tarjolla? Lähdetään siitä liikkeelle. No mä olisin varmaan ollut vähän enemmän pelokas, jos mä en olisi ollut tehnyt jo siinä vaiheessa toista tuollaista kuopiolaista pälvikaljusta kaveria kuin Juise Leski. Joo, niin, kyllä. vähän rennommalla otteella ja rohkeammin. Ja sitten kun tiesin, että kuvaukset alkaa paljon aiemmin, niin oli semmoinen, että okei, että nyt tässä ei ehdi tai pysty tekemään sellaista niin kuin yhtä intensiivistä researchia tai semmoista tutkimustyötä. Ja olisi otettu ja niin kuin aika iso haaste kuitenkin. Ei tarvinnut miettiä kahta kertaa, että sanooko kyllä vai ei. Tätä. Ei tarvinnut yhden kerran mietin, mutta ei tarvinnut kahta kertaa. Miten sä valmistauduit tähän elokuvaan? Oliko sul, niin kun, joudut sä opiskelemaan tai niin kun, tekee taustatyötä tätä roolia varten? Että miten paljon se vei aikaa? No, kyllä se varmaan se ihan se pelkkä semmoinen taustottaminen ja taustatyö ja roolihenkilöön videon ja audion avulla ja kirjallisuuden avulla tutustuminen, niin kyllä se varmaan semmoisen yhden työviikon vei. Ja eli joku 30 tuntia. Joo. Intensiivistä asiointia sen ympärillä, mutta näissähän on näissä tämmöisissä rooleissa, jonka esikuvan kaikki tietää ja kaikilla on joku mielikuva, että jos yhteen, niin kuin leffassakin että yhteen suuntaan kumartaa, niin toiseen pyllistää. Niin sitten niin se pelko niin oli viittaan taas Juiseen, niin sen myötä niin kyllä hälvennyt, että siinä valmistautuessakin niin tuntuu, että teki enemmänkin ehkä sen leffan käsiksen ehdolla tätä hommaa kuin että nyt tehdään niin kuin haudasta vauvaan niin kuin elämäkertaa ja täytyy kaikki puolet tuoda joka ikisessä kohtauksessa, vaan että enemmän semmoisena palastelemalla. Kyllä, mielestäni kyllä hyvää duunia teit, olen todella vakuuttunut. Hei, jos mennään vuosissa taaksepäin, niin olisitko sä uskonut, että sun näyttelijäura saavuttaisi näin korkeat mittasuhteet ja niin kuin, että koetko sä, että sä elät tällä hetkellä prime-aikaa niin kuin näyttelijänä sun omalla urallasi? Kaksi kysymystä. Esko Salminen on sanonut, että on kaksi ammattikuntaa, jotka on aina niin kuin tavallaan ei epäkiitollisia, vaan aina hieman niin kuin epävarmoilla siitä, että miten omassa työssään menee maanviljelijät ja näyttelijät, että aina on liikaa tai liian vähän töitä. Niin vähän tuntuu tuo kysymys siltä, että nyt pitäisi jotenkin niin kuin olla tyytyväinen, että Annelinen siihen niin kuin työn määrään tai työn laatuun, mutta kyllä en olisi uskonut. En olisi ikinä uskonut, että jos joku olisi sanonut, että hei, sä tulet muuten näyttelemään näitä ja näitä henkilöitä, niin olisi, että joo, get out of here. että eiköhän jotkut muut sen homman tee, mutta jotain tietä tai polkua on kuljittu. Ehkä niin kuin avoimin mielin ollaan tehty erilaisia töitä ja erilaisissa miljöissä, erilaisilla ensembleilla, että tietyt tahot on vakuuttuneet siitä, että mä pystyn omalla näyttelijälaadulla niin kuin toteuttamaan nuo roolit, niin sitten on käynyt varmaan aika paljon myös onnenkantamoisia siinä matkan varrella, että ei se ole pelkästään siltäkin, että niin kovaa työtä on tehty totta kai itsen ja taiteen eteen, mutta näyttelijän taiteen eteen, mutta että varmasti siinä on sattumalla ja onnellakin osansa. Niin, kyllä ne siihen kuuluu myös samalla tavalla. Että... Ihan varmasti, mutta sitten taas on onnekkaita tapahtumia, mä uskon, tapahtuu enemmän sellaisille ihmisille, jotka altistuu tai laittaa itsensä alttiiksi sille, että niitä voi tapahtua. Nimenomaan, kyllä. Täytyy tietynlaista rohkeutta ja tyhmän rohkeuttakin olla tässä. Hakeutuu tilanteisiin tai semmoisiin. Niin. Hei, tuohon loppuun vielä, mitä sä halusit vielä saavuttaa tai kokea sun näyttelijäuran aikana? Onko jotain semmoista tiettyä? Saavuttaa tai kokea näyttelijäuran aikana? No kyllä se, että tekis näyttelijän töitä jossain sellaisessa miljöissä tai jossain sellaisessa paikassa, mikä on hyvin niin kuin ääriolosuhde tai hyvin sellainen toisenlainen paikka tai toisenlainen miljö kuin Suomi tai esimerkiksi Liettua, jossa tämä puoliksi kuvattiin, että näkisi ja kokisi sen, että miltä se tuntuu niin kuin ryhmänä hitsautua niin kuin esimerkiksi sääolosuhteita vastaan. Niitä on niin kuin muutamia sellaisia tilanteita ollut Suomessakin, että ollaan oltu niin kuin kaatopaikalla tuonne polviin asti melkein mudassa ja vettä sataa
6 tuntia putkeen ja kaikki on aivan niin kuin slongi otsassa. Joo, sellaisia on kyllä, mutta sitten taas tämmöisiä niin kuin esimerkiksi äärimmäisen kuumia tai äärimmäisen kylmiä niin kuin miljöitä, niin sellaisissa ei ole tule. Että semmoinen voisi olla ihan mukava kokemus. Ja sitten taas sisällöllisesti, niin ehkä ehkä niin tuommoiset niin fyysiset ääriasiat on tullut tehtyä Juisessa, että sinne tuli niin kuin lihotettua ja laihdutettua ja käytyä kuntosalilla. Ja musiikilliset niin kuin, ambitiot niin on myöskin täytynyt sinne täytyy ottaa haltuun Juisen tapa niin kuin laulaa ja soittaa ja näin. Joo. Niin ehkä sitten tuossa niin kuin raamapuolella tekisi ehkä jonkun semmoisen verevän psykologisen thrillerin, jossa olisi niin kuin ehkä tai niin kuin jollain tavalla niin kuin ehkä niin kuin Syke-elokuvassa mä olin niin kuin pahis, mutta tekisi sellaisen niin kuin pidemmän kaaren ja semmoisen, että olisi siinä kokijan roolissa, niin se voisi olla ihan mielenkiintoista. Mahtava vastaus. Hei, kiitos sulle tosi paljon, että annoit haastattelun ja hyvää jatkoa. Millainen fiilis sulla oli, kun sä sait kuulla, että nyt olisi tällainen rooli tarjolla ja kuitenkin puhutaan niin kuin suhteellisen isosta roolista, kun Vesa-Matti Loirista on kyse? No kyllä se puntti tutis siinä jonkun aikaa, kun sen asian jotenkin sisäisti ja omaksui, mutta sitten aika nopeasti se muuttui siihen, että sit mä aloin vaan hommiin ja aloin tekemään työtä. Ei tarvinnut miettiä niin kuin 2 kertaa, että lähteekö mukaan? Ei tietenkään. Joo. Miten vaatisiko tämä rooli jotain erityisvalmistautumista, niin kuin, että joudutko sä tekemään paljon opiskelua tai taustatyötä tätä roolia varten? No kyllä mä tein, kyllä mä niin kuin joka ikistä roolia varten teen taustatyötä ja muuta, mutta tämä poikkesi muista töistä ehkä siinä määrin, että sitten mä halusin omaksua sen niin kuin fysiikan ja äänen niin hyvin kuin mä osasin, niin sitä kautta tuli kyllä niin katsottua tosi paljon kaikkea arkista materiaalia äänestä. Pakko sanoa, että onnistut kyllä todella hyvin siinä. Kiitos, ihana kuulla. Hei, nyt tulee tämmönen kyssäri, jos mennään niin kuin vuosissa taaksepäin, niin olisitko sä uskonut, että sun näyttelijäura saavuttaisi näin korkeat mittasuhteet? Että koetko sä, että sä elät tällä hetkellä prime-aikaa näyttelijällä sun omalla urallasi? Toivottavasti en. Tai sitten tarkoitan sitä, että tämä oli mun ensimmäinen isompi rooli elokuvassa. Niin. Kyllä mä toivon, että näitä tulisi vielä jatkossakin, että tämä ei olisi ollut tässä. Mutta oliko se, niin, jos mennään vaikka 5 vuotta taaksepäin, niin kävikö silloin mielessä, tai oliko nämä sellaisia tavoitteita, että näitä sä haluat? Ehdottomasti. Joo, kyllä mä oon aina halunnut tehdä pääsääntöisesti kameratyötä ja elokuvaa ja TV-sarjaa. Joo. Sitten viimeinen, niin päästät piinapenkistä pois. Mitä sä haluaisit vielä saavuttaa tai kokea näyttelijäammatissa? Mitä mä haluaisin saavuttaa näyttelijän ammatissa? Onko jotain semmoista? On paljonkin kaikkea, mutta kyllä mä pyrin kehittymään jatkuvasti sekä näyttelijänä että ihmisenä. Ja sitten me menee kyllä aika käsi kädessä myös keskenään. Että, kyllä. Että se on ollut aina se jotenkin mulla niinku tarve mennä eteenpäin ja oppia uutta ja haastaa itseensä. Ei jäädä paikoille. Niin, hei, kiitos sulle haastattelusta. Kiitos paljon. Oli mahtava elokuva ja näin kiva. Jees, aloitetaan vaikka kuule sillä, että millainen oli sun fiilis, kun sä sait kuulla, että nyt olisi tämmönen rooli tarjolla? No, on ihan se helkkari hyvä fiilis. Että vähän semmosia vaan siinä lifetime-meininkejä ja eipä siinä sitten varmisteltiin, näissä on monenlaisia eri tapoja sitten saada tämmöinen niinku päätös vielä maaliin sitten, että valinta on osunut kohdalle, niin siinä sitten muutama puhelinsoitto siinä pari viikon aikana piti käydä läpi, että oliko tämä nyt ihan varma vai eikö tämä. Niin, että kusetettiinko vai mikä homma? Niin, lähinnä se, että kun
niin monta asiaa on tottunut ennen kuin on niin paperissa. Niin... Se on. Mikään ei ole varma ennen kuin se on kirjallista. Niin. Kyllä. Hei, miten sä valmistaudut tähän elokuvaan? Pitikö sun tehdä jotain tietynlaista taustatutkimusta roolia varten tai opiskelua? No, joo, lähinnä tietenkin ensin vähän kyselin käsiksen perään, että mitä tässä, minkälaista, mikä esimerkiksi Simo Salmisen rooli tässä on ja sitten mä olin jo kuunnellut Simo Salmisen äänikirjan, eli siis tämän Simo Salmisen elämänkertakirjan tai näin, ja sitten mä aloin uudelleen sitä tankkaa ja hain sieltä semmosia tiettyjä juttuja, mitä Simossa niin kun korostuu ja näin, niin sitten oli kuitenkin siellä käsiksessä jo sinne niitä annettu, niin tavallaan se oli Simon maailmaa ja Simon suhdetta Spedeen ja näin. Omalla tavallaan tulee mieleen niin Simosta aika sympaattinen ihminen. Joo, tai yksi Simo asia oli niistä. Ihan hirveän monella ei ollut Simosta pahaa sanottavaa, eikä Simo montaa kertaa niinku... Eikä hän sanonut pahasti oikeastaan. Niin, ainakaan. Sitten niin kuin siinä kirjassa on esimerkiksi kerrottiin, että 2 kertaa niin kuin Lloydin suusta oli mun mielestä ja Eren suusta oli nämä kommentit, että 2 kertaa on nähnyt Simon niin kuin menevän niin sanotusti mustiin ja harmaisiin. Okay. Silloin se on ihan hiljaa. Niin, että hän tekee sen silleen. Hänellä oli ehkä vaikeaa sitten osoittaa niitä semmoisia niinku, tämmöisiä negatiivisia tuntemuksia. Joo, kyllä. Hei, jos me mennään vuosista taaksepäin, niin olisitko sä uskonut, että sä pääset tähdittämään tällaista elokuvaa ja tämmöistä roolia? Mitä muuta kuitenkin tässä nyt on ollut sun uran aikana, jos me oikeasti mennään vuosista taaksepäin, niin olisitko uskonut? Ja koetko sä, että sä oot vähän semmoisella prime-ajalla nyt sun oman näyttelijäuran aikana? No, tuohon ensimmäiseen on vastakysymys, että onko joku vastannut sulle, että kyllä minä uskoin, että tämä vielä tulee kohdalle. Aku oli hyvä, todella itsevarma siitä, mutta sekin oli sellainen ympäripyöreä poliittinen vastaus. No, mutta ei oikein ole tietystikään. Mutta se, jos mennään tosi paljon taaksepäin ajassa, niin sitten... Mutta on se varmaan ollut unelma. Niin, kyllä ihminen unelmoi. Niin, ehkä tätä ei osannut unelmoida tällaista, mutta sitten jos mennään tosi paljon ajassa taaksepäin, niin sitten lapsena niin sitä on haaveillut tietenkin kaikkea ja on ollut semmoisia omia leikkejä ja seikkailuja. Kyllä. Niin siinä maailmassa varmaan on paljon sellaista siinä ajassa, että näkee itsensä tekemässä sitä ja tätä. Mutta en ehkä Simon Saappaisiin ole missään vaiheessa haaveillut hyppäävän ja osannut sitä haaveilla. Ja se sun toinen kysymys oli... Että koetko sä, että sä tällä hetkellä elät semmoista prime-aika omalla näyttelijäurallasi? No, siinä mielessä vähän riippuu niin näkökulmasta, että jos tarkastelen niin työtilanteen kautta tätä, niin on hyvin monipuolista työtarjonta tällä hetkellä, mitä saa tehdä. Ja on tosi tyytyväinen, onnellinen ja kiitollinen siitä, että nyt on tällainen hetki elämässä. Ja eihän sitä koskaan tiedä, mitä tässä tapahtuu, ja sen takia sitä koittaa sitten niin tavallaan keskittyä tähän hetkeen ja nauttia tästä hetkestä. Ja nimenomaan. Esimerkiksi tästä haastattelusta. Tämä on todella nautinnollinen haastattelu. Ainakin mulle. Kyllä, se on mahtavaa kuulla. Hei, kiitos. Mitä sä haluaisit vielä saavuttaa tai kokea näyttelijän ammatissa? No ehkä se on mulla semmoinen salaisuus ollut. Ei mikään salaisuus. Niin, se on enää niin voimavara. Mä oon kääntänyt voimavaraksi, että mä en oikein haaveile. Tiedätkö, että mä oon mennyt tällä, että hei, mennään päivä kerrallaan ja katsotaan, että minkälaisia ajatuksia ja ideoita tulee vastaan tuolta ja sitten minkälaisia synnyttää mun sisällä ajatuksia ja tulevaisuuden suunnitelmia. Mä oon pitänyt sillain kynttilää vakanalla, että hei, että mennään keskitytään hetkeen, mennään päivä kerrallaan ja katsotaan, mitä tässä tulee vastaan. Ja jos näyttää siltä, että alkaa olla hiljasta, niin sitten okei, nyt aktivoidaan. Nyt lähdetään katsoa, että mitä tarjotaan itse. Kyllä. Hei, mahtavia vastauksia. Kiitos sulle todella paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Kaikkea hyvää. Ja sitten onkin ohjaaja haastattelussa. Morjesta. Moro. Miten menee? Mitä oikein kuuluu? hyvin. Kiva olla Turussa. Aina. Niin, teillä on ollut nyt pitkä Suomen kiertue niin sanotusti takana. Te olette Kuopiossa ollut eilen vai? Joo, tai noi pojat oli. Mä nukuin pommia myös lennolta. No, mutta sitä sattuu välillä. Juu. Hei kuule, mistä lähti ylipäätänsä idea tällaiseen prokkiksen kuin Spede-elokuvaan?
Alun perin se taisi olla ihan tuotantoyhtiöehdotus, että Joo. ne ehdotti, että pitäisi tehdä elokuvan tekemisestä elokuva. Ja mä olin silleen, että toi on nerokas idea, koska elokuvan tekemiseen liittyy aina paljon draamaa, väkisinkin. Ja sitten mä suostuin, ja oli että mä oon mukana, että millainen tää päähenkilö on. Sitten ne lisäsi, että päähenkilö on Spede Pasan. No kevyt tämmönen. Kevyt kaveri. Kevyt kaveri, kyllä. Kevyt kaveri. Niin se sitten toi oman lisätwistinsä tohon, mutta siitä se sitten lähti. Noniin. Kuinka vaikea tätä oli rakentaa, tätä elokuvaa? No oli se sinänsä vaikeet, koska 60-luku ja epookki vaatii erilaisen lavastuksen. Sitten me kuvattiin filmille 35-milliselle ja 8-milliselle. Ei voi, niin mä oon itse YouTube-sukupolveen, mä oon tottunut siihen, että voi vaan laittaa kameran päälle ja tarjota kaiken. Kyllä. Ja nyt piti säästää filmiin, niin se oli erittäin haastavaa alkuun. Mutta sitten kun siihen tottui, niin hommat toimii hyviä lahjakkaat näyttelijät siellä, niin prosessi oli kiva, mutta preppi ja ennakkovalmistelu niin oli haastava. Onko tämä sun kirjoissa isoin sun ohjaama elokuva tähän mennessä? No kyllä niin kuin... Sä voit itse määritellä sitten tietysti, mutta... Niin, no jos miettii budjetin kannalta, niin joo. Ylivoimasta. Tässä taisi olla lähemmäs 2 miljoonaa budjetti. Joo. Mutta on myös niin kuin koko luokaltaan. En ole ikin tehnyt mitään, jonka koko Suomi tietäisi jo ennen kuin on edes aloitettu töitä. Se on totta. Millainen sä oot ohjaajana? No mä lähden yleensä siitä, mä oon siis aloittanut ohjaamisen jo 5. luokalla. Mä tein silloin kavereiden kanssa leffoja. Okei. Ja mä tavoittelen aina sitä samaa meininkiä kuin silloin nuorempana, että tehdään yhdessä ja pidetään hauskaa ja nautinnon kautta. Joo. Moni varmaan kuvailisi, että mä oon aika rento ja chilli-ohjaaja. Okei. Kuinka tarkka sä olet? Totta kai ohjaajan pitää olla tarkka, mutta pidätkö sä itseään niin kuin next levelinä vielä? Niin kuin... No, mä oon aika tarkka luonnostani, mutta mä oon huomannut, että leffoista tulee parempi, jos mä vähän löysään. Jos mä oon avoin niin kuin muiden ideoille. Ja antaa tilaa. Antaa tilaa, just näin. Mutta joo, kyllä mä sanoisin, että mä oon aika semmoinen. Mä oon huomannut, että parhaat jutut yleensä syntyy virheistä ja sattumista. Joo. Millainen on hyvä ohjaaja sun mielestä? Hyvä ohjaaja on semmoinen, joka ammentaa tarinoita itsestään. Ja se on niinku ihan ykkösjuttu. Ja toinen on ehkä se, että kyllä mä uskon, että antaa tilaa muille. Moni ohjaaja voi varmaan pilata leffan sille, että ne ohjaa liikaa. Se on totta. Mitä sä sanoisit ihmisille, jotka miettii, että he tulisivat katsomaan Spede-elokuvaa, että millainen fiilis heillä pitäisi olla, kun he tulevat teatterin katsomaan sitä? Tai millainen sä toivoisit, että heillä olisi sitten vaikka sen jälkeen, kun on nähnyt? No avoimin mielin tietenkin, mutta kyllä mä niinku valmistaisin semmoiseen aikamatkaan. Että tää on vähän niin kuin aikamatka 60-luvulle. Ja kyllä. Tuntuu silleen, me ollaan pyritty siihen, että toi tuntuisi mahdollisimman autenttiselta. Joo. Filmiluukki ja lavastus ja rekvisiitta ja kaikki, niin avoimin mielin pitää olla valmis lähteä 60-luvun maailmaan. Kyllä. Ja mitä tavoitteita tai unelmia sulla on vielä ohjaajana? Mitä sä haluaisit vielä saavuttaa tai kokea? No, kyllä joku päivä olisi kiva Hollywoodissa olla. Se on mun mielestä hyvä ja mun mielestä pitää kuule näistä kiinni ja mennä pikkuhiljaa unelmia kohti. Juuri näin, tavoitteet korkeat. Juuri näin. Kiitoksia sulle oikein paljon. Iso kiitos. Kiitos.